Kiitoksia. Toivottavasti kaikki kuulee hyvin. Jos tuolla isolla porukalla, kun oltiin tuolla isossa salissa, niin tämä eräs luennoitsija sanoi, että ei ole tottunut mikrofoneihin, niin ei tämä härpäke tässä korvallakaan ihan kauhean kiva on, mutta yritetään pärjätä. Tosiaan tervetuloa munkin puolestani. Ja nimi oli tosiaan Leppäjän Outi. Loimaan poliisiasema on mun virkapaikka. Pieni muutaman kymmenen hengen poliisilaitos tai poliisiasema tuolla Varsinais-Suomessa. Lounais-Suomen poliisiasema on, tai poliisilaitos on toi virallinen virkapaikka. Virkaikä on semmoinen 18 vuotta. Siitä 10 vuotta olin ensin kentällä ja sitten meillä alkoi semmoinen koulu- ja lähipoliisiprojekti. Toimin sen ryhmän veturina ja samassa yhteydessä meillä alkoi ensimmäinen nettipoliisikurssi valtakunnassa. Forssin Marko ja muut Helsingin poliisithan oli sitä tehnyt jo aikaisemminkin, mutta sitten haluttiin vähän lisää porukkaa sinne nettiin poliisin puolesta ja sillä tiellä ollaan. Mitäs nyt sanoisi kosketuspinnasta sovitteluun, varsinkin siellä koulu- ja lähipoliisiprojektin aikana, niin oltiin aika paljonkin sovittelun kanssa tekemisissä ja ohjattiin sinne nuorten juttuja sovittelun puoleen selvitettäväksi ja ihan hyviä kokemuksia sieltä tuli. Mun esitys, niin kuin tuossa puhuttiinkin, että on aika tiukka aikataulu, keskittyy täysin nyt oikeastaan tähän rikosoikeudelliseen näkökulmaan sosiaalisessa mediassa ja saatte sitten itse siinä työpajassa vähän miettiä sitä sovittelun soveltamista näihin nettijuttuihin. Sen verran voisin oikeastaan tuosta historiasta vielä sanoa, että oikeastaan noin viikko sitten sain ANK-tutkinnon valmiiksi ja silloin lopputyönäni tein sosiaalista mediaa koskevan työn, joka koski nimenomaan sosiaalisen median ohjeistuksia kunnissa ja silloin mä aika paljon jouduin puimaan näitä rikosoikeudellisia juttuja, että mitä kaikkea niiden kuntien työntekijöiden sitten pitäisi sosiaalisessa mediassa sietää, kun ne sinne sosiaaliseen mediaan päätyvät ja työnantaja tietysti paljon tehtäviä se antaa. Mutta miksi me puhutaan sosiaalisesta mediasta? Sen takia, että viestintää tapahtuu suurimmaksi osaksi tällä hetkellä netissä. Painotuotteita on aika vähän ja ehkä se digitalisoituu yhä enemmän. Sanomalehdet on mennyt tuonne nettiin ja kaikki viestintätiedotteet sun muuta on siellä netissä. Kunnat tiedottaa omista päätöksistä ja muista netissä ja sinne se tiedottaminen menee. Koska se on niin iso juttu, niin sitä voidaan melkein pitää tämmöisenä kansalaistaitona. Lähes jokaisen pitäisi osata jollain lailla sosiaalista mediaa ja internettiä käyttää. Meillä on hyvä tilanne. Tavallaan meillä nykynuoriso kasvaa täysin digitalisoituun maailmaan ja ne osaa ne jutut. Mun mielestä suurempi ongelma on ehkä tuo ikäihmisissä, jotka joutuu sitten ongelmiin siellä netin maailmassa. Osa ei osaa sitä käyttää ja sitten ne, jotka osaa käyttää, niin ne on muuten sitten vähän taidoiltaan heikkoja siellä. Mikä siellä on semmoinen erityispiiri on se, että me mennään sinne sosiaalisen mediaan ja internettiin ja kerrotaan nykyään siellä lähestulkoon kaikki asiat. Ilot, surut ja huolet ja murheet ja kaiken näköiset muut asiat. Ja mun mielestäni se, että jos nyt sosiaalisessa mediassa suunnilleen kuvaillaan jo kuinka synnytys sujuu tuolla synnytyssalissa, niin ollaan menty niin kuin aika pitkälle. Mutta jostain syystä me halutaan olla aika avoimia ja kerrotaan kaiken näköisiä juttuja siellä sosiaalisessa mediassa. Ja sitten toinen asia on se, että meistä lähestulkoon jokainen kantaa matkassaan mukana nykyään jonkunnäköistä multimedialaitetta, matkapuhelinta, tablettia, jotain vastaavaa. Tänään on nähty kymmeniä ja taas kymmeniä kuvaräpsäyksiä, kun tuolla on ihmiset luennoinut, niin on napattu kuvia. Ja ne on aika äkkiä tuolla sosiaalisessa mediassa jaettuna. Joku viestittää siellä, että täällä ollaan sovitteluseminaarissa, että luennoitsijana on kuka milloinkin. Ja semmoinen reaaliaikainen viestintä tapahtuu siellä koko ajan. Sitten me voitaisiin varmaan jatkaa. Mä koitan mennä nopeasti nämä tämmöiset yleiset höpinät tässä, eli päästään sinne rikosten maailmaan ja miettii vähän niitä juttuja. Eli usein ei ajatella ollenkaan sitä, että kun me mennään sinne sosiaalisen mediaan, niin sehän on kuin meidän elämä pienoiskoossa. Siellä kerrotaan ihan kaikki. Siellä myös kerrotaan se, että jos ei tykätä kaverista tai jos joku olisi nyt syytä sitten suunnilleen lahdata, että se on tehnyt jonkun väärän päätöksen tai muuta. Ei ajatella yhtään sitä, että se viesti leviää kymmenille ja taas kymmenille lukijoille. Ja se on se ongelma. Se, että se viesti jakaantuu niin nopeasti ja niin laajalle. Mutta kun se on niin kuin meidän pienoiselämää,
tässä normaalielämässäkin meillä on laki ja laki säätelee paljon, mitä saadaan tehdä ja mitä ei. Laiton on laitonta netissäkin ja sinne voidaan ulottaa hyvin paljon meidän rikoslain eri rikosnimikkeitä. Eli pykäliä, joita sitten voidaan siellä soveltaa, kun siellä rikoksia tapahtuu. Mä itse näen sosiaalisessa mediassa oikeastaan suurimpana ongelmana sen, että me ollaan siellä aika lailla vähän niin kuin kasvottomia. Mä voin tästä alkaa kirjoittaa kaverille jotain viestiä, mä voin haukkua se pataluhaksi tai ihan mitä tahansa. Sitten se lukee sitä siellä omalla koneellaan ja mä en voi yhtään nähdä, että miten se reagoi siihen viestiin. Loukkaako se sitä tai pillahtaako se itkuun siellä päässä vai mitä. Ja kun mä en näe sitä, niin mä voin entistä pahemmin loukata sitä ja arvostella sitä. Ja unohdetaan se, että siellä on kuitenkin ihminen siellä toisella puolella myös vastaanottamassa sitä viestiä. Sitten tietysti ongelma on se, että kun sinne nettiin mennään, niin kuvitellaan, että siellä voi tehdä ihan mitä vaan. Kirjoitellaan nimimerkin takaa juttuja ja kuvitellaan, että ei kukaan meitä täältä pysty jäljittämään. Itse asiassa vakavimmissa rikoksissa pystytään hyvinkin jäljittämään ne tiedot. Se on vähän niin kuin omalla puhelimellaan soittaisi, kun sinne nettiin kirjoittaa juttuja. Ja sitten kun poliisi sitä asiaa rupeaa selvittämään, niin sieltä löytyy sitten osoitteet, mistä koneelta on viestejä lähetelty. Useimmat osoitteet löytyy kyllä. Sitten se, mikä internetissä on, niin sieltä on helppo tavallaan kaivaa sitä tietoa. Eli tarkoitan sitä, että kun sinne jotain joskus on laittanut, niin se todennäköisesti sieltä ei koskaan poistu. Se jää talteen sinne ja pyörimään jonnekin internetin syövereihin. Tästä voisin nyt esimerkkinä sanoa semmoisen yhden äidin, joka soitti mulle työpuhelimeen, että hänellä olisi nyt yksi juttu. Kysymyksessä oli semmoinen video, jossa hänen tyttärensä oli vähän parodioinut. Sitä oli alkanut harmittaa, kun kaikki ihmiset aina valittaa joka asiasta. Ja sitten hän oli alkanut esittää siinä semmoista asiaa, että Justin Bieber, nuorten suosima amerikkalainen tähti, niin että se asuu hänen takapuolessaan. Ja se tyttö oli tehnyt siitä vielä niin, että se video, kun mä näin sen, niin hän ihan oikeasti oli niin kuin, että hän itki sitä, että kun se Bieber on nyt siellä ja kaikkea tämmöistä. Äiti sanoi, että on tosi kurjaa. Hän näki tämän viestin vasta ensimmäisen kerran nyt, mutta tytön täti oli nähnyt sen siellä YouTubessa ja hän oli todella huolistunut. Että mitäköhän sille tytölle voi, että onkohan se nyt ihan ok? Että pitäisikö se viedä hoitoon tai jotain vastaavaa? Ja äidin pyyntö oli, että voitaisiko poistaa se sieltä. No, kun rehellisesti vastataan, niin voi sanoa, että ei voida poistaa. Se oli itse asiassa levinnyt se viesti siellä vaikka kuinka pitkälle ja aina kun yhden linkin poistaa, niin sieltä seuraava löytyy. Mutta se on sellainen esimerkki siitä, että aina kannattaa miettiä, mitä sinne nettiin laittaa. Se tyttö kertoi sitten kyllä myöhemmin, että mitä siinä oli siinä jutussa, mutta eihän se sitten enää auttanut, kun kaikki ihmiset näkee sen tuskaisen tytön itkemässä siinä Justin Bieber-asioidensa kanssa. Toinen esimerkki, sitten kun tuosta sosiaalisesta mediasta ja internetistä puhutaan, niin ihmiset saa kyllä sitten niin kuin riidan ja sohlaamisen aikaiseksi ihan mistä asiasta tahansa. Tämä on ihan oma kokemus. Herrasmies otti minun Facebookin yhteydellä tai avulla yhteyttä, että voitko auttaa. Että täällä on nyt ihan selkeä kunnianloukkaus täällä jutussa meneillään. Sitten mä mietin, että voitko kertoa vähän tarkemmin. Joo, meillä on riitaa kalakeiton keittämisestä. Siellä oli tämmöinen luomurouva vastapuolella ja sitten tämä herra toisella puolella. Ja luomurouva oli sitä mieltä, että kalakeitto pitää keittää luomuperunoista, itse kalastaa se kala siihen keittoon ja juurekset sieltä omasta maasta. Ja herra oli sitä mieltä, että ei kun lähikauppaa hakemaan perunat ja porkkanat ja kalat. Ja aivan kauhea vääntö. Ja sitten siellä, no jos nyt suoraan sanon, niin huoriteltiin ja homoteltiin ja tehtiin vaikka mitä. En tiedä, miten kävi kalakeiton, mutta itse asia niin kuin asia oli tämmöinen ja ihan aikuiset ihmiset. Lapsillekin sattuu siellä kaiken näköistä, mutta vähän edellyttäisi ehkä aikuisiltakin semmoista asiallista käytössä siellä. No, jatketaan. Eli päästään niihin rikoksiin siellä sosiaalisessa mediassa. Lillukan esitelmässä oli aika paljon niitä nimikkeitä, mutta mä pyrin avaamaan tätä vähän vielä silleen esimerkkien avulla ja mitä juttuja on ollut tuon netissä. Ehkä ihan kaikki rikosnimikkeet ei tule tässä esille. Periaatteessa sosiaalisessa mediassa voi syyllistyä mihin tahansa rikokseen. Mutta käydään semmoiset yleisemmät jutut läpi.
Eli siinä on listattuna nyt alkuun, mitä tänään käsitellään tässä. Kiusaamisjuttuja, vähän kunnianloukkaukset on tosi yleisiä siellä netissä. Laittomat uhkaukset, niitä on aika paljon. Petoksista puhuttiinkin jo tuolla äsken, identiteettivarkauksista. Seksuaalirikoksia, vähän puhun niistä. Poliisissa yleensä seksuaalirikoksia tutkitaan sitten ihan semmoisen erikoistuneen porukan toimesta, että ihan tämmöinen rivikonstaapeli ei niiden kanssa ole tekemisissä. Tekijänoikeusjutuista pari sanaa, viharikoksista ja sitten on noita rahankeräyksiä, siellä tapahtuu netissä aika paljon, eli tavallaan tulee ilmoituksia siitä, että ihmiset kerää jollekin loukkaantuneelle kissalle rahaa, että saadaan se leikkauksen ja muuta, että onko ne niin kuin laillisia vai ei. Kiusaamisasioista on käynyt lukuisia keskusteluja eri ihmisten kanssa, koska kiusaaminen se sisältää aina jonkun rikoksen tunnusmerkistö. Ja se, että jotenkin tuntuu, että kiusaaminen on vähän niin kuin väheksyvä, että se nyt on vaan tuommoista vähän ikävää käyttäytymistä tai muuta. Mutta vakavaksi sen tekee se, että siellä on aina se joku rikos sisällä. Siinä on listattuna kunnianloukkaus, nyt on aika tyypillinen näissäkin jutuissa, ja laittomat uhkaukset. Silloin aikanaan, kun meikäläinen oli semmoinen pikkutyttö ja oltiin tuolla koulussa ja varmaan silloinkin vähän kiusaamista oli ja muuta, niin se oli enemmän semmoista ehkä jotain paperitolloille tukkaa heittämistä ja tämmöistä häiritsemistä ja muuta. Ja sitten koulupäivän päätteeksi niin saattoi mennä kotiin ja vähän hengähtää, että okei, nyt se loppui tähän. Tämä kiusaaminen on nykyään mennyt aika rankaksi. Se, että sitä tapahtuu siellä koulussa, niin se jatkuu vielä netin välityksellä kotona. Nimenomaan näihin kiusaamisjuttuihin niin liittyy se, että kun me voidaan sanoa ihan mitä tahansa sieltä omalta koneelta, ja me ei tiedetä, miten se toinen siihen asiaan suhtautuu. Se tekee sen äärimmäisen vakavaksi. Kiusaamistapoja on ties kuinka ja paljon, niin kuin nyt on ihan live-elämässäkin. Ja semmoinen kollektiivinen kiusaaminen on aika tyypillistä, eli tarkoittaa, että isolla porukalla kiusataan yhtä tyyppiä. Häiritään sitä, lähetetään paljon viestejä, ikäviä viestejä, loukkaavia viestejä, häiritseviä viestejä, tai ihan muuten vaan tukitaan se viestikanava asiattomilla viesteillä. Siitä ei oikeastaan se enempää. Noi tulee sitten noi lainkohdat sitten vielä myöhemmin tuossa. En käy kaikkia juttuja läpi tälleen pykälä pykälältä. Noi on aika tyypillisiä. Toisen kunnianloukkaaminen. Ja sillä tavalla niin kuin aiheutetaan sitten pahaa mieltä ja harmia ja huolta ja murhetta. Kulkee aika liki yksityiselämää loukkaavan tiedon kanssa. Tarkoittaa sitä, että kunnianloukkauksessa kysymys on aina perättömästä tiedosta. Väitetään, että joku on vaikka syyllistynyt johonkin rikokseen, eikä se kuitenkaan ole syyllistynyt. Yksityiselämää loukkaavan tiedon levittäminen taas on sitä, että se tieto sinänsä pitää paikkaansa. Mutta se on semmoinen yksityiselämää koskeva tieto, jota kukaan ei välttämättä haluaisi julkistaa. Se voi olla vaikka joku seksuaalinen suuntautuneisuus tai joku vastaava. Lähdetään huutelemaan, että se on semmoinen ja semmoinen. Esimerkkejä kunnianloukkauksesta. Tässä oli pahoinpitely myöskin kysymyksessä. 13-vuotiaista poikaa kiusasi useamman nuoren joukko. Ne löi sitä, kaatoi sen sängylle, riisui sen pöksyt, otti kuvia. Ja sen jälkeen yksi onnellinen meni ja pisti sen Facebookiin. Ja sen jälkeen meni toinen ja tykkäsi. Ja sen jälkeen, kun se tykkäys tuli siihen, niin rupesi porukat näkemään sitä. Noin 150 henkeä näki sen viesti. Sen, että se kaveri on siellä ilman pöksyjä siellä sängyllä. Tekijät oli kaikki alaikäisiä. Nuorena henkilönä tuli rangaistus 20 päivä sakkoa ja se oli joku, olikohan 7500 suunnilleen korvauksia. Oleellista oli se, että se kuva oli loukkaava ja sitä ihmistä halventava, joka sinne nettiin laitettiin. Pahoinpitely taas tuli siitä, että kun ne itse asiassa ne vie sito sen suun ja kädet ja jalakin muistaakseni, että se oli niin kuin sillä lailla aika rankka juttu. Sitten on itse asiassa Ruotsin puolelta semmoinen esimerkki, kun 15- ja 16-vuotiaat tytöt laati Instagramiin tämmöisen lutkakalleeria. Loukatakseen muutamia tiettyjä ihmisiä, asianomistajille yhteensä 38. Neistä kirjoitettiin siellä kaikennäköisiä ikäviä asioita ja pistettiin kaikennäköisiä kuvia sinne. Siinä oli korvauksia maksettiin reilut 2,5 tonnia muistaakseni. Eli ihan selkeästi siinä loukattiin sitä yhden ihmisen kunniaa. No sitten yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämisestä on semmoinen esimerkki esimerkiksi.
Meillä on paljon täällä semmoisia kansanpoliiseja, jotka esimerkiksi, mä ymmärrän ihan täysin sen tietyllä tavalla sen ajatusmallin ja sen hengen, joka on, että jos nyt joku aikuinen ihminen syyllistyy lapsen seksuaaliseen hyväksikäyttöön, niin herättäähän se tunteita. Ja sittenhän lyödään sinne Facebookiin kaikki. Lyödään, että tämmöinen ja tämmöinen tyyppi, herra X, sitä ja tätä, ja lyödään ne kuvat sinne nettiin ja muuta, niin oikeus on siitä semmoisen päätöksen tehnyt, että periaatteessa sitä voidaan yleisellä tasolla uutisoida siitä asiasta. Nimenkin voi vielä juuri ja juuri niin kuin mainita, mutta se, että jos sinne pistetään vielä se kuva, niin sitten mennään jo yksityiselämän puolelle. Aika sillä lailla hankala asia, kun puhutaan ihmisen oikeudesta elää ja olla rauhassa, perustuslaillinen oikeus tai ihmisen oikeus sananvapauteen, niin oikeus joutuu tällaisia aina punnitsemaan. Et onko tässä nyt kysymys siitä, että se ihminen saa olla rauhassa, että on rikottu tavallaan hänen perustuslaillista oikeuttaan olla rauhassa, vai onko sitten niin, että pitäisi sen toisen sananvapautta rajoittaa siinä asiassa? Mutta tässä oli oleellista se, että siinä julkaistiin myös se kuva, joka oli tarpeetonta. Sinänsä asiasta itsessään sai yleisellä tasolla kyllä kirjoittaa. No sitten on nuo laittomat uhkaukset, joka muulla tavalla uhkaa rikoksella sellaisissa olosuhteissa, että siellä rikoksen kohteella on perusteltu syy olettaa, että tämmöinen rikos kohdistuu häneen tai johonkin yhteisöön. Kouluuhkaukset on aika tyypillinen. Ne on vähenemään päin, mutta edelleen niitä vuosittain tulee. Eli joku heittää tuonne sosiaaliseen mediaan vaan viestin, että nyt paukahtaa pommi jossakin. Ja sitten ajatellaan, että okei, että no se voi ollakin itse asiassa, että se pamahtaa. Laiton uhkaus on asianomistaja rikos varmaan kaikille tuttu juttu. Eli tarkoittaa tavallaan sitä, että miten se ihminen itse sen kokee, tai se kohde, että kuinka vakava se loukkaus on. Perätön vaarailmoitus. Ainakin yhden kerran on tämmöistä asiaa itsekin ollut selvittämässä esimerkkinä. Eli ilmoitetaan vaarasta, joka ei ole niin kuin todellinen. Tässä oli semmoinen esimerkki, että muun muassa tuolla Hämeen seudulla niin poika kirjoitti Facebookiin, että nyt pamahtaa jollakin koululla. Ja sittenhän se sai sinne hirveän määrän pelastusviranomaisia paikalle. Oli poliisia, useampia partioita ja muuta. Ja sitten todettiin, että ei täällä ole mitään niin kuin todellista uhkaa. Nämä on aika kalliita juttuja, kun sieltä sit saattaa tulla niitä kustannuksia sit viranomaisen tai tämmöisestä tahallisesta erehdyttämisestä ja muusta, niin korvauksia ja muuta. Mutta esimerkiksi tämmöinen niin pystytään selvittämään sitten tarvittaessa sieltä tietokoneen IP-osoitteiden kautta ja muualta. Eli tekijä saatiin kiinni. Mitä se sai? En muista itse asiassa sitä rangaistusta, minkä hän sai. Sitten tullaan nettipetoksiin. Niiden määrä on ihan tosi paljon kasvanut. Itse asiassa tavalliset petokset on jo jäänyt niin kuin kakkoseksi. Jos ajatellaan, että mitä petoksia sosiaalisessa mediassa tapahtuu, siellä tapahtuu aika usein, esimerkiksi siellä on niitä kirpputoreja, niin siellä myydään lasten haalareita ja keinutuoleja ja ties mitä. Ja sitten kun ostetaan, niin ei olekaan enää sitä tuotetta tai sitten toinen ei maksa. Mikään aika iso juttu on sitten nämä, mun poliisiprofiilikin saa aika ajoin viestejä amerikkalaisilta kenraaleilta ja muilta, että terve, että olisiko mun kaveria, olisi vähän juttuja ja kaikkea semmoista. Se on tosi ikävä, että ihmiset ei vieläkään ole riittävän varovaisia sen suhteen. Ne lähettää rahoja sinne ulkomaille, yleensä jonnekin Afrikan maihin tai Aasiaan tai vastaavaa. Ja selitykset on, tai oikeastaan pyynnöt, kun nämä hienot kenraalit pyytelee, niin on joku, että lähettää jotain tavaraa sulle tai muuta vastaavaa. Rahat häviää jonnekin. Itse asiassa jopa niin, että kun sä maksat sen yleensä Western Unionin kautta tai jostakin sen rahan sinne tilille, niin ennen kuin se on suunnilleen tullutkaan, niin ne on jo otettu sieltä tililtä pois. Eli niitä ei pystytä millään selvittämään, että missä se raha on, kuka sen on nostanut ja kuka tämän petoksen takana on. Mulla on ollut semmoinen juttu tutkinnassa, kun eräs rouva oli muistaakseni pari tonnia ottanut lainaa ja sitten rahat meni sen siljäntiin. No sitten hän tuli tekemään ilmoitusta ja mä kerroin, että joo, että hän ihan selkeä kuvio, että tämmöisestä petoksesta on kysymys, että älä enää laita sitten rahaa sinne, että et sä tätä koskaan takaisin saa.
3 viikkoa se sama leidi oli taas siellä pöydän takana, että nyt meni toinen 2 tonnia. Tosi ikävä juttu. Aina mulla istunut siinä semmoinen rouvakin, joka oli 40 tonnia lähettänyt rahaa jonnekin mihin liian. Ja oli sitten vähän pahoillaan, kun nyt menee kyllä asuntokin alta, että lainan kautta oli hoitanut. Eli tosi, tosi kurjia juttuja ja vieläkään me ei osata olla riittävän varovaisia tuon netissä. Se oikeastaan noista petoksista. No joo, tuossa on toi kuva. 100 000 euroa edestä teki netissä petoksia. Meillä oli tuo Hämeen seudun semmoinen kaveri, joka mä muistan, että se sai 60 petoksesta tuomion jossain vaiheessa. Ja se sama homma jatkuvaa sen jälkeen. Korvauksia tulee, okei, mutta ei niillä ole rahaa maksaa niitä takaisin. Ne rahat on ja meni jo. Ja muistan siitäkin semmoisen piirteen, että tämä herra, joku ostaja oli sitten sanonut sille, että mitä kun täällä on nyt jossain keskustelupalstalla, että sun niminen tyyppi huijaa täällä, että mitäs tää, niin hän oli vaan todennut, että no minkäs hän sille voi, jos joku saman niminen huijaa. Ja niin meni taas rahat. Että niillä on yleensä aika hyviä semmoisia taustatarinoita, että ne on ihan uskottaviakin loppujen lopuksi. Mutta jostain sen aina pystyy päättelemään, että mitä siellä sitten tapahtuu oikeasti. No sitten ne identiteettivarkaudet, eli juuri viime viikolla uutisoitiin, oli ihan valtakunnan uutisissa. Hattulassa oli yhden kadun varrelta niin posteja anastettu postilaatikoista. Ja sen jälkeen sieltä saatiin henkilötietoja ja ei kun tilauksia vetämään tuonne kodinkonekauppoihin ja muihin, mitä verkossa toimii. Se yksikin rouva sanoi siinä, että kyllä hänelle semmoinen postilappu tuli, mutta se oli haettu jo se paketti. Eli aika tyypillinen identiteettivarkaus. Tai sitten jotain pikavippejä nostetaan tai muuta. Ja sitten on niitä semmoisia tietysti. Ollaan vähän, että onko kunnianloukkausta tai mistä on kysymys, niin tilanteet, joissa on anastettu toisen henkilöllisyys ja sitten vaikka vähän koitellaan suhdetta luoda ja muuta. Et se, että kun sillä suhteen luomisella ei ole sillä tarkoitusperää muuta kuin vaan kiusata sitä toista, niin onko se identiteettivarkaus vai onko se joku muu? Ne on aina sitten oikeuden punnittavissa. No sitten tullaan näihin surkeisiin juttuihin, joita tapahtuu netissä aika paljon. Lähinnä semmoisia, että en halua miehiä millään lailla leimata, mutta aika usein se mies on, joka ottaa yhteyttä tämmöisiin nuoriin tyttöihin ja sitten haluaa nähdä jotain kuvaa, että voitko ottaa sieltä alakerrasta vähän kuvaa ja jos vaikka vähän pöksyäkin otat pois ja muuta ja jos paitakin vielä, jos vaikka sais senkin pois ja kaikkea tämmöistä. Näitä on ihan tolkuttoman paljon. Silloin kun mä olin siellä nettipoliisikurssilla, niin muistaakseni, olisiko ollut täällä Helsingin poliisissa, niin ne oli sitten tämmöisen, olisiko ollut 3 henkilöä, niin 3 miestä, niin tämmöisen jutun perässä. Ja siinä oli, jos en mä nyt kauheasti valehtele, niin niillä oli mennyt viikkoja, kun ne oli sitten miehen sukuelimen kuvia liittänyt niihin, että mihin keskusteluun mikäkin liittyy. Se oli silloin tapahtunut Irkka-Allerias, joka ei tällä hetkellä enää ole hirveän suosittu, eli se on vähän sosiaalisen median palveluista jo niin kuin out. Mutta niissä on hirveä selvittäminen ja tosi iso intressi saada ne selville ne jutut. Sitten on tietysti se, että se on näitä lapsipornografisia kuvia, jaetaan ja välitetään sukupuolisiveellisyyttä loukkaavia kuvia muille. Semmoisia on aika paljon. Mä en itse asiassa mulla ei ollut tähän mitään semmoista sopivaa esimerkkiä, että miten näissä on näitä tuomioita ja muita tullut. Mutta semmoisia esimerkkejä on ihan tosi paljon, että tutustutaan Facebookissa, siellä on joku, joka esittää itsensä Sanni 12V, ja sitten se tutustuu johonkin toiseen tyttöön, ja ne keskustelee pitkän aikaa ja luo vähän semmoista hyvää suhdetta siinä ja kaikkea, ja sitten sovitaan tapaamisesta, niin yllättäen Sanni 12V onkin Sami 27V. Eli tämmöisiä huijauksia tapahtuu jonkun verran. Tekijänoikeusjutut herättää aina oikeastaan niin kuin keskustelua jo pelkästään sen takia, että jos niistä tulee tuomioita, niin ei se sakko, minkä se tuomioistuin antaa, niin ole yhtään mitään. Niistä tulee ihan järkyttäviä vahingonkorvausvaatimuksia. Tuossa oli joku, tämä oli tämmöinen vähän ammattimainen jakaja, 370 000 euroa oli toi vahingonkorvausvaatimus. Ja se itse asiassa joutui maksamaan sen verran, vaatimus on varmaan ollut enemmänkin. Tallentaminen yksityiseen käyttöön on sallittua. Tarkoittaa, että tallennat se itsellesi, ehkä näytät vähän lähipiirille muuta. Mutta ei yhtään enempää. Välittäminen ja linkittäminenkin on sallittua tietyissä rajoissa, kunhan on sitten linkki siihen alkuperäiseen teokseen. Sitaattioikeus,
Eli valmista teosta saa lainata, mutta sun pitää kertoa, että mikä ne tai siis kuka sen teoksen omistaa. Kenen teoksesta sä oot lainannut esimerkiksi jonkun kuvan tai jonkun tekstinpätkän tai muuta. Ja sitten tullaan ongelmaan. Parodiointi ja meemit. Meillä oli muun muassa, on semmoisia kuvia, kun laitetaan siinä oli mun mielestä, niin siinä kuvassa oli Tauski Peltosen kuva. Ja sitten luki suunnilleen jotain siihen malliin, että Tauski syyllistyi pahoinpitelyyn ja luuli uhria vaimokseen. Mutta ei se sitten ollut se vaimo ollut, mutta niin kuin liittyy selkeästi semmoisiin asioihin, mistä on uutisoitu. Tauski on joskus varmaan vähän vaimoansa pahoinpidellyt, mutta sitten se tuodaan tämmöisessä yhteydessä esiin, että vähän niin kuin tehdään sitä ikään kuin vitsi, niin ollaan aina siinä, että onko se ok vai ei. Meemit. Meemejä on tosi paljon semmoisia, että on yhdennäköisyyksistä kysymys ja muuta. Voi olla, että siinä on meikäläisen kuva ja tapina vieressä ja sitten todetaan, että lievää yhdennäköisyyttä tai muuta. Ylipäätään itse asiassa viranomaisten, tai tämmöisten, niin kuin, en nyt varsinaisesti ole julkisuuden henkilö, mutta on viranomainen, niin mun pitää vähän enemmän sietääkin tämmöistä, mitä sitten koskee, tai liittyykin tavallaan minun työntekijänä ja poliisina liittyviin niin kuin, juttuihin. Voi olla jotain kuvajuttuja. Mä en itse, niin kuin, esimerkiksi kunnianloukkauksen kynnys on paljon korkeampi mun kohdalla kuin jonkun tavallisen ihmisen kohdalla. Se, että ei ole ihan oikein sanoa, että mun pitää niin kuin kärsiä kunniani loukkaamisesta, mutta että mun pitää sietää vähän enemmän, koska se liittyy osittain mun viranhoitoonkin ne asiat. Viharikokset. Koko ajan tapetilla nyt tällä hetkellä meillä on turvapaikanhakijoita ja maahanmuuttajia ja kaikkia. Meillä ei ole mitään semmoista rikoslaissa semmoista termiä, että joku rikos olisi viharikos. Mutta meillä on rikoslaissa niin tämmöinen koventamisperuste, ja se liittyy siihen, että jos on tai oletetaan olevan esimerkiksi johonkin tiettyyn ryhmään kuuluva henkilö tai joku tämmöinen yhteisöön kuuluva henkilö, esimerkiksi nyt vaikka homo voisi olla semmoinen, ja jos se rikos kohdistuu siihen ihmiseen sen takia, että luullaan, tai jos se on sitä ryhmää edustava, niin sitten siitä saattaa tulla viharikos. Mutta on ihan hyvä määritelmä, mikä tuossa on. Ja se riittää, että sä oletat, ei sen ihmisen tarvitse oikeasti kuulua siihen. Voi olla, että joku tulee vaikka tuolta jostain moskeijasta ulos ja sitten todetaankin, että se olikin siivoja, että ei se siellä ollutkaan rukoilemassa. Niin se riittää, että tekijä on luullut, että se on tämmöinen rukoilemassa käyvä henkilö. Ja se rikos kohdistuu häneen sen takia. Mikä rikos siinä on? Siellä voi olla mikä rikos taustalla tahansa. Se vaatii vain jonkun rikoksen taustalle. Eli tarkoittaa sitä, että se voi olla vaikka pahoinpitely. Että sä käyt lyömässä jotakuta sen takia, että sen ihonväri on vaikka toisenlainen. Tai että se tuli homopaarista, että se on varmaan homo. Niin se riittää. Ja silloin se näkyy se viharikos siinä, että se tunnusmerkistö se koventuu. Tavallaan rangaistus on myöskin kovempi sen jälkeen. Omaisuusrikoksia voi netissä törmätä. Esimerkiksi virtuaaliomaisuutta voi anastaa siellä. On erilaisia pelejä ja muita, missä on sitten tämmöisiä jotain peliin liittyviä kolikoita tai muita vastaavia. Sitten on noi tapahtumakutsut. Eli jos siellä virallisesti isosti julkaisee, että meillä on tämmöinen ja tämmöinen tapahtuma, niin kokoontumislain mukaan sieltä tulee sitten myös järjestäjän vastuu ja muita kysymyksiä. Näitä oli muun muassa Turussa muutama vuosi takaperi oli siellä, oliko se Samppalinnanmäellä vai missä se oli, ihan järjettömän suuri yleisökokous. Eikä siitä ilmoitettu yhtään mitään, niin siinäkin tavallaan tultiin tuolta sosiaalisen median kautta siihen rikokseen. Sitten voisi sanoa sen vielä, koska aika käy. Ylläpitäjän vastuu, eli se, että jos jonkun vaikka kaupungin tai muun verkkosivuilla tai sosiaalisessa mediassa julkaistaan rikollista materiaalia, niin ylläpitäjällä on tietty vastuu katsoa, että se seinä pysyy puhtaana. Meillä esimerkiksi poliisissa on se ratkaistu sillä lailla, että meidän poliisiprofiilit on sellaisia, että sinne ei pääse kirjoittamaan sen seinälle, koska emme ehditä tarkastaa niitä kaikkia tekstejä, mitä siellä olisi. Se on sillä sitten koitettu ratkaista. Sitten yksi semmoinen, minkä ehkä tähän loppuun vielä voisin sanoa, on se, että niin kuin tässä Jaana jo ansiokkaasti äskeisessä Illukan, eikö Illukka ollut, niin hänen luennollaan mainitsi tästä, että onko lupa nyt julkaista sitten se selfie, jonka hän otti. Eli hyvä muistaa aina se, että sen kuvan ottaminen ei ole ongelma, vaan sen julkaiseminen. Lähtökohtaisesti
kuvanottajalla, se on sen kuvanottajan oma teos. Hän on sen ottanut ja hän sen saa ottaa. Joskin voidaan sitten taas miettiä, että onko kysymys salakatselusta, että hän kuvaa jonkun kotirauhan piiriin kuuluvaa aluetta ja jotain tiettyä henkilöä juuri siellä. Niin sitten voi olla tietysti salakatselusta kysymys. Mutta muuten niin oleellista on se, että se kuvan julkaiseminen on se ongelma, ei sen ottaminen. Koska monet sanoo sitäkin, että ei saa ottaa kuvaa. On fiksua noudattaa sitä pyyntöä ja olla ottamatta sitä kuvaa, mutta se ei loppujen lopuksi ole se suurin ongelma. Nyt mä oon puhunut ihan 1100 ja voisin vielä toisenkin puolikkaan puhua, mutta koska aikataulu on tiukka, niin... Niin nyt olisi hetki muutamille kysymyksille.